Ai intro. Joo. Parani seura HC työmiehet. Tulevat työmiehet. Ei kun lupaavat työmiehet. Au, joo. Mönkiä saa odottaa. Remo nyt. No ei. Okei. EAS File 3. Risupuska 3. Kyllä, näin. Sanotaan se nyt ihan varmasti. Täällä on paikalla tänään täsmälleen samat äijät kuin edellisellä kerralla. Plus vieraileva tähti sitten kuvaruudusta poissa. Ei tarvitse sanoa. Tehän jää arvotuksen, että kuka mä oon. Tehdään taas silleen, että kaikki sanoo jotain. Se on niin ihanaa. Okei. Okay. Sieltä vieraileva tähti aloittaa. Toi oli hyvä. Sitten sentterin tontilla on Jari Sillanpää. Moi. Ja vasemmassa laidassa on vain vahvistus. Ja ansaitset kultaa. Oikeassa laidassa on Milhil. Molo. Ja sitten oikean puolen tontilla on hän, joka ei esittelyä kaipaa. Joo. Ei, mainitsit tuossa esittelyssä, että se hävisi äsken 5-0. Hävisi 2-0. Siitä ei mainita täällä. Siitä ei puhu. Meidän eilinen peli oli, että... Mä olin silloin vielä kova pelimies. Se oli kova työmies. Pelimies. Oliko tää tää kova naama pakki vai? Remo, missä se eilen kyllä pari hyvää jerryä, kun oltiin skypeessä, kun oli vähän näitä huttijuttuja ja oikee elämän kohtaamisia, kun tulee välillä vähän jotain jassijuttuja, meinaa tulla oikeassa elämässä. Peliä. Ja nyt... Jaha. Kuka? Olisiko... Jaha, tämmösiä. Jaa, siellä Lintteli taas paikallaan. Joo. Mitä helvettiä? Turpa kiinni. Ei voi ymmärtää. Niko se vihaa hallinta. Oi liian. Mitäs mä en saa? Onko täällä saatella kaikilla raitti? Miksei? Ei. Kato nyt kun äijä vaan karus. Mitä se oli ihan läpiajossa eikä tehnyt mitään. Selkeä linja oli. Taaskin tulee selkeä linja sieltä niin. Mitä, jääkö ne kaikki jerryt siihen ekaan videoon? Mä en pysty tekemään jumalauta peltosia. Ei kun mun tässä aktiopäihteet meneillä, niin ei nyt oikein jerryt. Ties muuten, reviitkö sä Remo siinä yhdessä haasteessa, missä se teki vikalla se, kun mä Baconilla maalin, niin reviitkö mihin mikihot irti koneesta? Juu, jaakoi sille tavaroita. Se on selvä. Mä vaan jäädyin viideksi sekunniksi, mä päätin, että mä en sano mitään sitten jatkossakaan. Ei se ees ollut peikkä, niin se on se juttu siinä. Veti veskan längeistä, kun se oli tolpas kiinni. No peikko niin mikä meni puikosti. Ei. On niitä ollut aikaisemmin. Tässä. Mistä se on sitten tullut, kun sä sitä ohjantapauot siinä yhdessä videossa? Mikä siinä oli tuo? Ohjantapauoin? Niin siinä jossain spesiaalista oli. Ai jaa. Pauli. Siitä ei puhuta. Kerron. Siitä ei puhuta. Tuo. Back to NHL 12. Yksi Lindeli Esa koettaa etukulman maalivahtion kiinni. Jos sitä R2 painaisi. Nää vaan kerkkyy täällä. Hei, jääskö yhteen jakso ottaa Eelis mukaan, jos on joku hauska jätkä? Turpa kiinni. Mitä tää puntti oikeesti? Siis missä Lindeli oli? Ei saa nousta. Kuulostaahan joltain hiihtokisoilta, kun Niko puhuu tästä peltosta. Voi, Remon maha. Se loppu siihen. Alku kankautta vissiin. Nyt sormus pois kädessä, nyt menee pelit hyvin. Onks sä sormus, oot sä joku elämänkoulu? Häh? Kui? No aina se on sormuksia käsissä, ne on semmonen elämänkoulu bemaarikuski. Mulla on sitä R2 painaa tuli maalin kulmalle. Mä menen paikkia. Ei, me puolustamaan siihen. Nyt on joku asenneongelma täällä. Olisiko sääntö, että Lindel ei saa tulla punaviivasta ylös? Olis! Hyvä sääntö! Paska sääntö. Nopea kääntö, kato kaikki ne on ylhäällä siellä. Pitää varmaan olla täällä. Eki jo. Snipe. Sä uhoamaan snipe. Tältä puolelta Lindelin nousi viime kerran, niin pistäs tää. Jaha, kuka helvetti tän keksi? Remo, ensi yön tulee Vancouver Ducks, se pitää kattoo. Oh. Mikä helvetti? Kuka pyys?
joka kohdalla. Onks kellään tästä hoki GM? Nyt se lähtee solo, solo, kaikki vaan screenaamaan. Oi. Se syötti vaan. Pitkä. Suutui jo. Se maalikin tehdä pikkuhiljaa. Joo, voitais. Kun ei tää niinku oikein onnistu, kun tää yksi sentteri, se ei oikein niinku pysty pelaamaan Lindelin kanssa. Eiks psykologiassa opetettu tuosta projektiota, että syytetään muita? Niin. Jokke voi tehdä maalin, onneksi puutilla syötä. Siitä vaan snaippia, tilaa jos veivaata. Vaata. Derivaata. Ha! Ei sillä, no niin. Tää on tos mukat tilanne. Okay. Joo, hylätty. Ei syy. Jekko maalissa, mutta... Piti syöttää. Perkele. Siitä niin katso. Se oli ihan hyödytön. Se oli ihan hyödytön se katko eräpäättö. Mutta Lindel, miten ois vaihto seuraavaan peliin, jos mä tulisin sinne vähän niinku pitämään jöötä sinne? Joo, no se kävis alaa päähän. Kuten Lindeli Esa ei oikein suoriudu tuolla alapään osastolla. No, mä suoriutuisin, jos mulla syötettäis kiekko, mutta tää on vähän tää pelimoraali ei oikein nyt kehity, saatana jos... Mikä ihme pelimoraali? No pelimoraali. Mikä pelimoraali? Mulla on moraalit vaan mielessä, kun sä puhut niin helvetin paljon moraaleista. Älä nyt ohi! Pakko maksaa. Joo, tarkoitus ohi. Entäs ne... Oho, Lindeli Esa meni jäihin. Riehumiset chatissa. Sinne se jää. Vaan. Joo. Miten ne? Opetteli, opetteli tappen. Mä aina tarvii hävi. Tippumetin alas tasolta. Seuraava on se. Onks tää nyt sillä, että kun... Oliks siellä tappelu menossa? Lindellillä on huono päivä, niin meillä on kaikilla muillakin huono päivä. Se saa alisuorittaa, se heijastaa muihin. Lindeli ei pääse hyökkäämään. Tuot siinä tappelussa jotain, että... Mikä? Siellä! Oi! Kuka? Hei, Linden. Ei jaksa hyökätä. Nonni. Hei, Nonni. Lindeli Esa, missä sä? Missä oli Christian? Oikealla puolella on odottelemassa syöttö. Se oli ihan perkele. Remon vika. Onko kukaan muuten ottanut yhteyttä vielä NHL-16 asiakaspalvelu? Siellä on vieläkin Henkka. Kauanko tää kyttää tää? Ei! Viimeinen minuutti. Nyt menee maali, jos saa vedä. Nyt on viiden hyökkäjä. Jää on. Jää on. Mikä helvetin ennustaja saa? Hieno. Se on vain vahvistus. Oli. Ei oli ollut hieno. Kyllä. Oli. Ei. Jerry. Ei. Remo. On nyt kuulostunut. Aha. Etukulma. Kato, aika loppu keski. Mäkin mietin, että mitä se alkaa lämäillä tossa. Miten tää on tasan? Hei, mun pitää tehdä se maali, niin mä saan sen trofin tästä. Ja jatkoajalla. Aloitusvoitot. Kattokaapas. No jos toisinpäin, jos meillä olis joku... Olipas nopee. Oi. Lesta. Noi. Lesta. Jatkoajan saan... Tankari, otetaan siihen se rauhkiin. Joo. Jaahas. Punti Lindeen pakkipari ei tuu toimimaan tänään, kun tää punti, silloin vähän noita asennevammoita. Moraalivammoja. Lindel 0+0, mitään. Mutta 7 taklaus, mä teen likas työt tänään. Työ. Oli mulla 9 jäähyminuuttia. Mikä muuten oli se paras aloittaja, sentteri? Minä? No ei, mä pelityin. Sillanpää. Turpa kiinni. Remo. Noin. Mhm. Jaa, voimakäyttöä näköjään ollaan. Mitäs muuta? Meni vähän äijineks taas toi. 2. Nää botit ei oo kyl mukavii. Se on kuulemma hyvä aloitustyyli, että niinku aloitat itelles eteen. Riisto. Tuo on, no, kato, kun mekin saatiin. Hei. Kuuluuko heinäsirkkoja? Kuuluu. Mäkin kuulen. Kuuluu se moottori se. No pits, no proof. Oli kerran 5, tässä ne on kerran 4000. Ootko laskenut tilasta? Sitten kun vanhoilla päivillä jaksat pelata pleikkaa, niin voi myydä se R2 näppäimen.
ja pistää siihen tagiin, että käyttämätön. Niin, silloin kauan sitten kyllä. Jaha, näillä on rebound maali tullut. Missä se oli tää puntila? Ei ollut kyllä puolustus. Joo, olinhan minä. Kato kuka on mukana. Tuli vähän tommonen kaukaa haettu finsere. Oi! Oliko hieno? Oli hieno. No meidän punti. Jaa. Yeah. Mitä helvetti? Ilman R2 syöttö. Noi pelaa fyysistä peliä. Työmies. Työmiespottet. Hei, R2. Oho! Täällä oli kyttäykset käynnissä. Miten nää ei saa? Jaa. Mulla oli pieni viive. Ei. Kai noita nyt saa, kun potit syöttelemässä. Oliko projektiota havaittavissa? Kyllä on taas heikkoa, kun siellä Lindeli on. Läpisyöttö. Mikä ja tuo oli? Mutta ei, kun viimeistely. Ja puolustaja. Mun pitää aina liikkua sen mukana siellä, koska sit, et ne tilanteet näkyy. Peltonen! Saa niinku potteja vastaan aloitukseen. Mikä tuo on? Puolustajat. Soit se änkytyspuhelu Henkalle, että saisko kohta tulee highlightit, et ei oo tehty paikoista. Ihan varmasti tulee. Klassinen Suomi. Tunnilla. Mullakin ei oo kaksi tolppaa ja loistavaa pelaamista. Kyllä me ollaan nyt vähän potteen hampaissa. Saanko kysyä, että missä toi Peltonen oikein on tullut? Pasi Peltosen perstaklaus, eikö sä jumalauta? Tää on näitä vaan porilaiset juttuja. Työmies jutut. Porilaiset työmies jutut. Porimme työmämiehet. Peltonen kyllä oli semmonen työmies saatana. Se oli vähän niinku Lindeli Esa EA-sarja, se tuli koko ajan boksissa. Mut Kankaan perähän on ollut enemmän boksissa. Juu, no vähän harmittaa, kun se meni silloin joskus ohi. Noo. Kysytit vähän hakee pikku kikkaa. Se on vähän niinku Ville. Oi! Toinen lämäri. Putkee. Tuo saattoi olla muuten aika hieno. Hei, eikö sä oo nainen? Ai että. Eikö tuo sun äijä oo nainen? Hei, eikö toi puntila reboundiin siihen kiekkoon? Oh, jumaleisu. Puolustajat, nyt hereillä. Siellä koitettiin vetää peltosi. Peltsi meni vähän ohi. Vähän ohi molemmilta. Ei sitä tullut peltsi ajateltu. Oli liian ruma maali. Nyt kun tulee highlight. Joo, nyt sieltä. Tämä oli odotettavissa. Siitä niin. Näin. Mä koitan tehdä jotain. Ai mäkö saan taas jää? Yes. Mä en tehnyt mitään. Mm-hmm. Oi oi. Nyt meni vähän sukset risti. Peltoset meni risti. Siinähän oli. Hei, sieltä tuli pieni hihkasu, kuulitteks te? Joku sanoi pieni. Ei tee. Kato nyt toi miten potti. Ei tee rankkarista, voin lyö petoa, ettei tee. Cheese! Ei mene ne, helvetin. Miten ois vaikka cheese? Totta kai. No niin. Nätti. Opetteli. Hyviä asioita tapahtuu, kun pelastetaan, ei kun Lindeli on boksissa. Peltonen! Oh. Peltonen. Tänne! Mikä tossa on? Ei peltos, nyt ei peltosta. Jackman. Miten? Ei. No siis oikeesti potit on liian hyviä. Botilla jo 5 pistettä, aika hyvä suoritus omassa. No on joo, pistää ihmeellisiä syö. Eikä pistä no edes peltosi. Toi Jackmani pitäis hankkia meille. Oli hieno maali tosiaan.
mielestä Jack meni säädettäis vähän lisää settipisteitä. Ostetaan toi. Se ei mitään järkeä noissa. Aha! Voi voi. Tasainen oli peli, mutta Jackmani... Miten se... 7 taklausta sillan päälle. Jaahas. No katso täältä, taklaukset 22-3. Eikö kellään ole tähän mitään sanottu? Niin. Koska... Ensi kerralla paremmin. Botit on liian hyviä tässä pelissä. Mitä on päättänyt? Sen, että tämä video päättyy tähän. No niin. Kiitos, Henri. Kuka uhoa? Vittu sä oot tästä saatana. Et oo varmaan käynyt ikään missä audio, mä en tiedä. Uhoat! Eikö teiltä ruutmeissä niin löydy? Mä ajattelin, että teistä on saatana työmiehiä, kun ei oo työkaluikaan. Millain tuoksu voi kuulla revolta? Nyt helvetti. Nyt on kyllä tommo saatana filosofiaa, et ei kyllä. Kuka johtaa EAS rangaistusminuutteihin? Paska saatana.